Morjesta! Tänään voitais kurkata, mitä tämä sisältää. Katsotaan samalla, mitä tämä sisältää. Joten ei muuta kuin tervetuloa meikäläiseen ensimmäiselle varustevideolle ja pääsette näkemään, mitä mä roudaan täällä metsässä mukana. Ihan ekana, kun mä lähdin tätä hommaa miettimään, mä halusin panostaa kaikista eniten ajatustyötä tohon niin kutsuttuun isoon kolmikkoon, Big Three. Ja käytännössä se tarkoittaa rinkkaa, nukkumista sekä majoitetta. Ne on 3 sellaista asiaa, millä pystyy todella rajusti keventämään rinkkaa. Ja itselläkin kuitenkin se pohjimmainen tarkoitus oli saada paljon enemmän nautintoa siihen itse liikkumiseen, ettei ole sit se 20 kiloa niskassa tavaraa, vaan pystyy oikeasti nauttimaan koko siitä päivästä. Kuitenkin siten, että kaikki tarvikkeet on mukana. Ja mun rinkaksi valkkaantus Bonfus Framus, joka on 58 litranen tällainen kevyt rinkka. Ja tää on siitä aika uskomaton kapistus, että tän kanssa pitäisi pystyä teoriassa kantaa 18 kiloa silleen. No, en tiedä kuin mukavaa se on, mutta tällainen rinkka, mikä painaa sen 750 grammaa, niin sellainen määrä on kyllä oikeasti aika hyvä suoritus. Ja ollut kyllä tosi miellyttävä kantaa ja on useammankin yön tän kanssa sitten jo viettänyt ja reissannut ja monia kymmeniä kilometrejä kävellyt. Sitten ei muuta kuin kurkataan vähän mitä tonne nukkumisosastoon ja just siihen isoon kolmoseen kuuluu. Tähän settiin mä itse asiassa valkkasin tällaisen retkeilyyn tehdyn peiton. Tän on valmistanut sellainen pulju kuin Enlightened Equipment ja huomaa, että tän peiton laatu on todella hyvä. Ja tää on noin nollakeleihin tehty, mutta mä itse asiassa pienellä pakkasellakin tän kanssa nukkunut, että laittaa vielä pipoa syvemmälle ja sitten kauluri kaulaan, niin tulee ihan älyttömän hyvin toimeen. Ja tää on myöskin long ja wide malli. Ja tän pystyy myöskin sitten klippaa sellaisten hihnojen kanssa tuohon makuualustaan kiinni, niin on kyllä ihan älyttömän näppärä. Ja tässä on myös tällainen kokonaan suljettu jalkatila. Eli käytännössä sitten tämän verran sitä jalkatilaa on ommeltu umpeen, jolloin se tekee sen, että sieltä ei sit pääse kyllä kylmä yllättämään jalkoihin, mutta kuitenkin sit se 3/4 tästä on ihan peruspeittoa, että jos tulee vähäkään lämmin, niin voi sitten vaikka toisen jalan heittää ulos sieltä. Ei oo semmoista makupussin ahtautta, niin on kyllä ihan käsittämättömän hyvä ollut. Älyttömän köykäinen, on myös köykäiset pintakankaat. Ajaa myös sitten kylminä iltona ja aamuna ihan älyttömän hyvää tällaista melkein kuin untuva takin korvike, kun heittää sitten tohon olalle ton peiton, niin tuo tosi paljon lisälämpöä. On kyllä ollut huikea ja todella laadukas ja musta on tullut kertaheitolla retkipeitto ja suuri ystävä. Ja ei houkuta hirvittävästi kesällä tai sulamaa aikaan nukkua enää makuupussissa. Talvi on tietenkin sitten erikseen. Telttana mulla on Six Moon Designsin Lunar Solo, joka käytännössä on tollanen yhdellä vaellussauvalla pystytettävä tällainen ultrakevyt teltta. Ja tämähän on tällainen single wall teltta, eli käytännössä tämä hyttysverkko on suoraan ommeltu tähän ulkokankaaseen, koska täällä ei ole mitään sisätelttaa erikseen. Ja nappasin siihen tällaisen ihan perus kevyen kuivasäkin, koska jotenkin tuntuu, että jokaisen telttavalmistajan suurin ongelma on se, että ne ei vaan saa tehty mitään järkevän kokoisia pakkauspusseja niillä teltoille, niin koska toi on kuitenkin vedenpitävä toi pussi, niin mä voin pakata sen rinka ylimmäksi, ottaa keskellä päivää sen pois sieltä, kuivatella ja jatkaa taas sitten matkaa. Ja on kyllä näppärä, kun se on älyttömän köykäinen ja pieni pakkaus kooltaan ja kestää yllättävän hyvin säätäkin. Et ittehän sen joutuu sit noin saumat tiivistämään, mutta sen kun kerran viittii oikein tehdä, niin se sitten palvelee sen jälkeen käytännössä sen elinkaaren loppuun saakka. Makuualustana mun reissuilla on tällainen Expedin Synmat-alusta. Tää on oikeastaan sen takia meikäläisen rinkassa mukana, että ensinnäkin se on älyttömän lämmin, pystyy melkein 20 asteen pakkasessa nukkuu tän kanssa. Ja toiseksi tässä on selkeästi kestävämmät pintakankaat, mitä ehkä verrokeissa. Ja oishan mun ollut helppo ottaa 0,5 kiloa painosta pois hankkimalla vaan keveempi makuualusta. Mieluummin sitten kantaa 0,5 kiloa enemmän tavaraa ja oikeesti on selkeästi kestävämmät pintakankaat. Ja ollut kyllä kaikin puolin hyvä peli ja siinä on miellyttävä nukkuu, vaikka sitten keväällä tai syksyllä yllättäisikin vähän muutama kylmempi yö, niin ei ihan
ensimmäisenä sitten tarvitsee lähteä pihalle tekemään haarahyppyä ja lämmittelemään. Siinä saa hyvin nukuttu yö yli. Mitä tulee vesihuoltoon? Mä nappasin siihen tällaisen Platypuksen Quick Draw veden suodattimen sekä Knokin Vecto tällaisen 2 litran vesipussin. Miksi mä nappasin juurikin tän? On se, että jotenkin ehkä mielenkiinnosta halusin testata Platypusta ja toinen, niin tän saa tosi tiiviisti korkkien kanssa molemmista päästä kiinni. Jos tulee vaikka pakkasyö ja mun täytyy heittää vaikka sinne peiton jalkatilaa, niin se on tosi mukava, kun tän saa kunnolla kiinni, se ei pääse vuotamaan mistään, kun näähän ei todellakaan saa jäätyä, se on sen jälkeen done. Ja sitä kautta pystyy sitten pitämään tämän paljon paremmin suojassa. Ja tää Knokin Vecto valkkaantui sen takia. Mä mietin alkuun, että olisiko mun pitänyt ottaa toi Platypuksen oma, mutta se olisi ollut paljon köykäisempi. Mutta mä halusin tän sen takia, että tän saa kokonaan täältä toisesta päästä auki. Eli täällä on ensinnäkin älyttömän helppo kerätä vettä, kun se voi tosta napata isosta reiästä. Mutta mikä mulla oli paljon tärkeämpää, tää on älyttömän helppo pestä täältä toisesta päästä. Ja sitä kautta mä oon lyönyt paistinlastan pystyyn tonne pesun jälkeen, jättää sen tälleen kuivumaan. Se kuivuu yöaikaa valmiina reissuun. Pitäisi sitten myöskin olla äärettömän kestävä. Eli näin jossain semmoisen video, missä oli täyttänyt tämän vedellä ja ajoi sen jälkeen auton kanssa se yli, niin se kesti sen, mutta luonnollisesti mulla ei ole mitään semmosia tarpeita ajella auton kanssa tai yli, niin enemminkin sitten vaan näppärä ottaa vaikka puoli kilometriä ennen leiripaikkaa sitten vettä ja heittää vaikka rinkan päälle, niin saa siellä sitten kokkailua ja tiskausvedet helposti viety leiriin. Sitten päästään seuraavaksi kokkailuvälineiden pariin. Kattiloiksi valkkaantus tällaiset Touksin titaaniset kattilat. Toinen on 550 milliä ja toinen 900 milliä. Se on kyllä sillä aika mukava, että jos haluaa vaikka sapuskat tehdä isommassa kattilassa ja ei jaksa sitten saman tien lähteä tiskaamaan sitä, niin voi ton pienemmän kanssa keittää vaikka sitten vielä jälkiruokakahvit päälle. Ja polttimona kautta keittimenä mulla on tällainen Soto Amicus, hyvinkin näppärä, tehokas ja kohtalaisen kellon tarkkaa työtä. Ja tietenkin mukaan sitten kesäkaasuu, ihan perus Primuksen kaasu tällä kertaa. Ja sit valkkautus myös tollanen Dyneemasta valmistettu ruokakassi, et ei hirvittävästi kiinnosta niiden muovikassien kanssa kikkailla, niin tollanen on mukava ja kestävä. Totta kai sit kuppi kuumaa on mukavampi juoda tollasesta muovimukista kuin tollasesta kuumasta titaanikattilasta. Ja sitten juomapullona ihan perus tollanen kaupan appelsiinimehupullo, minkä tiskasin. Ja tietty vielä lusikka ja haarukka, niin toi on semmonen setti, millä pärjää kyllä sit vähän missä tahansa ja kattaa kaikki ruoanlaittoon tarvittavat välineet. Tässä on oikeastaan semmonen setti, millä mä oon nyt sitten reissannut viime syksystä saakka ja tuntuu, että se on oikeastaan just sen, mitä tuolla mettässä tarviikaan ja on kyllä kaikin puolin näppärä. Mutta kyllä silleen aika lysti, kun toi rinkka on niin köykäinen, niin voi vaan reissata tällaisten perus maastojuoksulenkkareiden kanssa ja Hoka Speedcoatit ja sitten sukiksi Darn Toughin tollaset haikkerit, toiset jalassa ja toiset rinkassa ja perus tällainen lenkkeilyhousu, Patagonia Joggersit ja sit oikeastaan paidaksi halusin ehdottomasti tällaisen aurinkohupparin, koska ei tarvii niin älyttömän paljon läträtä sit sen aurinkorasvan kanssa ja tietenkin kesällä on mukava olla vähän lätsäikin mukaan ja sit jos tulee jotain oikeasti kylmiä iltoja ja öitä, niin on se sit mukavaa, kun repusta löytyy sit myöskin pipo, sit tollaset peruskevyet marmotin hansikkaat ja sitten vielä putkihuivi, niin toi on semmonen kitti, millä pärjää kyllä aika hyvin sulammaa aikaa. Sitten mulla on myöskin tällainen fleesepaita. Tää painaa ehkä jonkun sen 300 grammaa, niin se on tosi köykäinen ja älyttömän hyvä lämpöpainosuhde. Ja sen lisäksi mulla on tämmöset The North Facein valmistamat ihan fleesehousut. Kaikin puolin näppärät kyllä. Jos ton fleesepaidan ja nääkin heittää, niin se on tosi mukava kyllä viettää yö siellä peiton syövereissä. Et mukava nosta myöskin aamulla, et ei tarvii heti ensimmäisenä rupea lisää vaatteita, niin on kyllä hyvä sellainen yön yli setti ja sitten tosiaan illan kylmimmille tunneille voi tarvittaisi näitäkin sitten vielä hyödyntää.
Nyt kun kuitenkin toi mun rinkka on sellainen ihan pikimusta, niin mä halusin ehdottomasti hankkia itselleni vyölaukun ja hankkisin tällaisen Kotopaksin. Tällaisen 3 litran ihan älyttömän hienon näköinen, paljon erilaisia värejä, niin hankkisin sellaisen nyt sitten siihen kyytipojaksi. Ja sen perimmäinen idea mulla oli oikeastaan se, että mä haluan sinne kaikkea semmoista nopeasti saatavaa tavaraa, että vaikka suklaapatukoita tai muuta vastaavaa. Ja nyt sitten kun sitä on useamman kuukauden käyttänyt ja on niiden kanssa retkeillyt, niin huomannut, että on sillä kyllä oikeasti aika paljon on muitakin käyttötarkoituksia. Täällä on sitten sisällä tällainen Nitecoren 20 000 mAh varavirtalähde ja saa useamman päivän sitten puhelimen ladattu ja tietenkin latauskaapeli siihen ja otsavalo, semmonen ihan näppärä ainakin keväisin ja syksyisin ja korvatulpat, ihan näppärä ainakin keväällä ja alkukesästä, kun linnut vielä huutaa aika reippaasti ja siihen sitten oikeastaan vielä koko setin kruunaa, tällainen pikkuinen linkkuveitsi, jos tarvii nyt sit jotain paketteja availla, niin se on oikeastaan semmonen setti, että hirvittävästi ei muuta tänne tarvii. Samaan syssyhän mä ostin tällaisen Gossamerkearin valmistama ihan älyttömän köykäsen ja myöskin ohuen makualustan. Ja mä oon tätä käyttänyt vähän oikeastaan niinku laavuilla istuinalustana ja sit mikä tärkeämpänä, kun noi teltan pohjat on yleensä ihan älyttömän liukkaita, niin tää tykkää kauheasti liikkua toi meikäläisen ilmalla täytettävä alusta siellä, niin tän kun heittää siihen alustan alle, niin se pysyy melkein kuin liimattu siinä, se ei kauheasti liiku yhtään mihinkään. Ollut kyllä tosi näppärä ja sit kun tän taittaa 3-4 kertaa semmoseksi pikku haitarikasaksi, niin tän kanssa pystyy kyllä tosi hyvin siellä laavulla ja tulipaikalla istuu ja ei pääse sitten takalisto jäähtymään liian paljon. Olishan sitä voinut tän kaiken pikkutilpehöörin tuollaisen minigrip-pussinkin pakata, mutta päätin sitten hankkia tällaisen vähän kestävämmän Tyvekistä valmistetun Gossamerkearin valmistaman pussin. Ja mulla on siellä sisällä toi ensiapu ja sitten on myöskin siihen kyytipojaksi tällainen hierontapallo, että varsinkin just jos illalla jalat särkee ja muuta, niin tämän kanssa pystyy vähän availemaan paikkoja ja jalkapohjia. Ja totta kai vähän huulirasvaa, eipä siitä koskaan haittaa mukana. Ja jos mä nyt satun jossain vaelluksella olemaan, niin mulla on sitten vielä hammasharja ja hammastahna täällä messissä, niin pysyy kaikki järjestyksessä eikä sit pyöri pitkiä poikin rinkkaa. Tää ensiapuhan on sellainen, että mä toivon, että mä en ihan hirvittävästi saa nyt tästä lokaa niskaa, mutta jotenkin mä oon ehkä tullut vuosien saatossa sellaiseen tulokseen, että eipä siellä metsässä hirvittävästi muuta tarvii kuin rakkolaastareita ja pari laastaria ja sitten vähän buranaa ja panadolia, niin oikeastaan ne on käytännössä sellainen hyvä kombo ja myöskin menee pieneen tilaan ja et jotenkin tuntuu, että ehkä ne niinku semmoisen järkevän etenemisen myötä ja lisäksi ehkä ne parhaat on juurikin rakkojen hoito, haavojen puhdistus, eli sitä kautta mulla on tällainen pikkunen tämmönen wet wipe, mikä on varmaan joku alkoholis uitettu, eli käytännössä sit saa puhdistettu hyvin sen ja sitten tosiaan on buranaa, että pystyy vähän tulehduksia hillitsemään ja sekä tollasia rakkolaastareita ja on tommosesta leukoteipistä niitä itse tehnyt ja taitaa löytyä ihan muutama perusrakkolaastari sieltä, mutta itse en jotenkin näe kauhean tarpeelliseksi sen enempää roudata. Että tää mun setti painaa varmaan 55 grammaa. Siellä on kaikki mitä mä tarviin. Jos tarvii jotain enemmän, niin mä oon kyllä sitä mieltä, että sit on asiat jo mennyt niin vihkoon, että sit oikeesti tarvitaan sitä ammattiapua ja tarvittais helikopterin kanssa kaveri sairaalaan. Tää on Gossamerkearin valmistama tämmönen noin 170 grammaa painava sateenvarjo ja se ajaa sit just sen mitä pitääkin. Et käytännössä tuollaiset kesän kuudottaiset sateet tai jos täytyy yöllä vessassa käydä sitten teltasta nousta ja vettä sataa kaatamalla, niin kyllä tuo sateenvarjo on vaan ihan käsittämättömän näppärä härveli. Sen lisäksi Black Diamondilta tällaiset Carbon Jet vaellussauvat. Ja kyllä huomannut nyt, kun mä oon syksystä saakka kävellyt sauvojen kanssa pitkiä matkoja ja kymmeniä kilometrejä, niin ei vaan samalla tavalla enää tuu hartia pääsärkyä, mikä on kyllä aina tervetullut juttu. Et tuntuu kyllä tosi hyvältä niiden kanssa kävellä ja näiden kanssa mä sit tosiaan
pystytän myöskin ton meikäläisen kevyen teltan ja ollut kyllä superhyvä hankinta. Mitä sitten tulee vessahommiin, niin se mulla on kokonaan erillisessä väkissä ja haluan kanssa pitää se rinka ulkopuolella ihan tarkoituksella, että pesuaineet ja vessahommat pysyy siellä erillisessä kengurutaskussa ja löytyy tällainen myöskin hieno tällainen kakkalapio, taitaa olla sen ihan virallinen termikin, että älyttömän köykä, niitä painaa varmaan joku 15 tai 20 grammaa. Ja mä halusin sen ehdottomasti sellaisella, missä on tällainen suoja kädelle, että jos se olisi pelkkä tollanen jotain lentokonealumiini vai mitäköhän se on, niin se on ihan älyttömän terävä, mutta tässä on sellainen, että vaikka sitten painaa kovemminkin, niin ei satu käteen ja sitä kautta sitten paljon mukavampi, niin ei jätä mitään pommeja sinne muille vaeltajille ja ei tarvi sitten kengänkärjet mutasena potkia jotain reikiä sinne erämaahan, niin tolla on helppo kaivaa. Ja se oli sitten sellainen varustevideo ja tosiaan meikäläisen ensimmäinen ja kuitenkin täällä on ihan valtavan paljon ihan älyttömän hyviä kaikkia varustevideoita, kaikki tubettajat tehnyt ja Suomessakin löytyy niin älyttömän hyviä tubettajia ja tehnyt hyviä varustevideoita, niin mä en oo sit hirvittävästi viittinyt koskaan sellaista tehdä, mutta nyt kun tosiaan on vähän tämmöistä uudenlaista tavaraa, niin ajattelin, että jos joku saa tästä vaikka hyviä vinkkejä, niin se on sitten erittäinkin onnistunut video ja vähän semmosia tipsejä tohon rinkan keventämiseen meinaa. Nyt kun itekin on kymmeniä ja kymmeniä kilometrejä retkellä ja vaeltanut sitä noitten kamojen kanssa, niin on se tosi mukavaa, kun se rinkka painaa sen about koulurepun verran, niin kyllä se vaan ihan yhtä nautintoa koko se liikkuminen. Et ei ole pelkästään enää sitten odottele niitä illan leiritulia, vaan saa oikeasti nautittu koko siitä päivästä, kun ei se rinkka paina ihan älyttömän paljon hartioita koko ajan. Ja kiitos, jos jaksoit tänne saakka roikkua mukana ja toivottavasti tosiaan löytyi muutama vinkki sieltä ja pääsee sitten käytäntöön ja jos joku meinaa sitä rinkkaa rupea keventämään, niin tossa on semmosia hyviä vinkkejä kyllä, millä kannattaa lähteä eteenpäin. Ja ei muuta kuin jälleen kerran taas tuhannesti kiitoksia kaikista kivoista kommenteista ja muutenkin tykkäyksistä, mitä olette noihin videoihin laittanut. Ja ei muuta kuin nautitaan keväästä ja tehdään tähän päälle vielä sitten julkaistaan sellainen erillinen video, kun käydään yöyliretkellä ja heitetään sitten noi kamat selkään ja käydään vaan nautiskelemassa kilometreistä ja nauttimassa ja katsomassa, miten vehkeet toimii.